mahtava päivä kaikille, se on varma täällä ja nytten tää on mun ensimmäinen video tänne varma 73 käyttäjälle niinku MV3. Ja todella noin niin, kun mä en tiedä kiinnostaako kaikkia MV3 ja mä en tiedä kyllä mikä tää gameplaykää on, varmaan joku MP7 muovi, mutta ei siinä sen enempää ja laittakaa aina kommenttia, että mitä te haluatte nähdä Coastia, MV2, PO1, PO2 tai jotain semmoista. Jotain peliä. Ja mä innoissaan katson niitä kommentteja, mitä te haluatte nähdä ja ei tässä kovin muuta. Oota, mä katson mikä tää gameplay on. No joo, tää on tää MP7 muovi. Joo, kyllä mä sitten olin oikees ja ei tää kovin gameplay oo, että tästä tulee ehkä vähän kämpittyä, mutta otetaan tosta pikkuset vestit ja sitten tässä mun muistaakseni pari kertaa vestit pelastaa ja mä en pelannut kuin 2 kaverin kanssa tätä peliä ja tässä näin ja kuten huomasitte varmaan, että tuossa oli justin suomalainen vastassa, että ei ollut todellakaan mitään parhaita pelaajia. Ja nytten tää on todellakin KC:ssa ja laittakaa myös kommentteja, että jos te haluatte jotain haasteita mulle esimerkiksi jotain MV3, vaikka Dessulla AC tai jotain tollasta jännää ja semmosia pikkusia. Ja joo. Ei tässä muuta. Ja mä haen koko aika siitä, mutta ihan sama. Ja kuten huomasitte, että mun kaverit oikeastaan saa ottaa tagit ja sitten me pysytään tässä vähän keskimapissa, että sinne kaikki yrittäis. Ja sitten niinpä se onnistui aivan hyvin. Ja laittakaa myös, että minkä aiheen te haluatte näihin kommenttereihin, vai haluatteko nähdä live-kommentaaria vai mitä. Että mulla on ainakin ihan sama, mä teen niitä mitä te mieluisi, tai no, mitä te haluatte, siitä mä teen. Ja kohta tää gameplay rupeaa loppumaan ja no niin, nyt vielä tästä maasta otetaan toi ihme suomalainen. Vai oliko se suomalainen? Ihan sama. Joo. Ja siinä tulee muovi. Ja no niin, että laittakaa myös sitä kommentaaria, että kommentteja, että mitä te haluatte nähdä. Joo. Se on ensi kertaa, moro!